Eli Riku Äyri, Lahden Golfin päävalmentaja, ollaan täällä Takkulassa seuraamassa Lahden Golfin kilparyhmän treenejä. Meillä on menossa tässä justiin vetsitreeni, jossa pelataan 30 metristä 100 metriä, 10 metrin välejä. Vähän ekana treenataan ja sen jälkeen pelataan kilpailu siihen päälle. Ja tällä hetkellä se kilpailu näyttäisi olevan tuolla, tämä onkin käynnissä. Ja Lahden Golfille ensi kauden tavoitteena sellainen, kun me oikeastaan lähdetään puolustamaan viime kauden hyvää menestystä, että meillä oli miesten joukkue SM-kulta, sitä lähdetään puolustamaan, ja samalla lailla nuorten joukkue SM-kulta saatiin Pikkalasta. Siinä on niinku puolustettavat mestaruudet tälle kaudelle, sekä sitten sieltä tuli muutamia SM-mitaleita ja hyviä sijoituksia, niin ne on SM-kilpailut tietenkin on tärkeitä meille.